Niin Miss Atom-kisahan on Venäjällä järjestetty kansainvälinen missikisa ja sinne viedään tämä meidän oma Miss Fennovoima, Ilkka Hartzell. Tavoitteena olisi toki, että nostatetaan vähän tätä meidän miinusmerkkistä profiilia ja tuodaan se ydinvoima lähemmäs ihmistä. Kyllä mä oon ihan lapsesta asti haaveillut misseydestä, että mä oon aina rakastanut esiintymistä. Ja kyllä mä haluan turvata tulevillekin sukupolville jotain, että kyllä mun mielestä heilläkin on oikeus saada sähköä sieltä töpselistä. Että kyllähän me suomalaiset se tiedetään, että kyllä lauantaisin pitää saunaan päästä. Ilkka Hartzell on hieno valinta Miss Fennovoimaksi. Hän on kotoisin Pohjois-Pohjanmaalta ja hän todella rakastaa luontoa. A golf course? No, you cannot. You have to have a golf course in your house. Ilkka is just amazing. We know that she has had a rough experience in her life, but like Rasatom, she can make things better. Mä oon pari vuotta soittanut nyt tätä mun kornettia ja syksyllä näin Pyhäjoen Lapiomaahan tapahtuman, jossa kehitysjohtaja Miikkulainen soitti fanfaarin. Ja siitä inspiroituneena päätin, että Miss Atom-kisassa mun talentti on sitten tää kornetin soittaminen. Mulla on ollut aika rankka elämä. Että pari vuotta sitten mun saksalainen kumppani jätti mut aika ikävällä tavalla. Siitä kokemuksesta mä opin, että mikä vaan on mahdollista. Yes, Hilka is so amazing. She has so beautiful blue eyes and she's loyal and faithful, just like Fennovoima is to Rasatom. Ja me tullaan tarvitsemaan paljon uusia sijoittajia. Me ollaan käytännössä nyt hankkimassa ihan kotitalouksia tähän mukaan, koska me tarvitaan kotimaisia eli EU-etäalueen kansalaisia sijoittamaan tähän hankkeeseen, jotta se saadaan sitten eduskunnassakin läpi ja saadaan sitten rakennushommat käyntiin ja lopulta sitten sähköä sitten sijoittajille.